Office 365 voi ehkä olla alusta saakka väärä kieli, tai se on jotenkin muuttunut ja haluat sen takaisin. Tai voi olla, että kieliopetuksen takia tai kansainvälisen projektin takia haluat joskus käyttää muita kieliä kuin sinun omaa äidinkieltäsi. Olet ehkä löytänyt jotain kieliasetuksia, mutta välttämättä ne muutokset eivät ole sitten näkyneet missään. Ensimmäisenä pitää tarkastaa oman profiilin kieliasetus, ja se löytyy täältä. Muokkaa profiiliasi. Löydät perustiedot, yhteystiedot ja kolmen pilkun alta löytyy vielä kieli ja alueet. Ja tässä näemme, että järjestyksessä ruotsi ja suomi ovat valittuja. Tämä tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi olet jollain sivustolla, joka ei ole sillä omalla äidinkielellä tai ensimmäisellä kielellä, järjestelmä ottaa tämän toisen. Tarvittaessa voit lisätä näitä kieliä, ja se tapahtuu noin. Eli laitamme englannin kielen sitten kolmantena vaihtoehtona. Ehkä haluat, että suomi on ensimmäinen valittu kieli ja englanti toinen. Tallennamme. Muutokset eivät välttämättä tule heti voimaan. Ja jos ne eivät ole minuuttienkaan jälkeen astunut voimaan, on syytä tarkastaa, että mikä on sitten toissijainen kielivalinta, eli näiden eri toimintojen ensimmäinen valittu kieli. Ja sen tarkastamme täältä, eli asetukset ja asetukset ja alueelliset asetukset, ja valitsemme suomen kielen. Ja nyt ovat kaikki valikot ja muut muuttuneet. Eli meillä on profiilissa suomen kieli ja muissa toiminnoissa suomen kieli. Ja nyt toimii niin kuin ajattelimme.